Pikku orava ja kadonnut pähkinä. Pikku orava asui suuressa metsässä. Hänellä oli paljon pähkinöitä. Eräänä aamuna pikku orava huomasi, että yksi hänen pähkinöistään oli kadonnut. Missä minun pähkinäni on, kysyi pikku orava. Hän meni etsimään pähkinäänsä metsässä. Matkalla hän tapasi ystävänsä, pienen kissan. Oletko nähnyt pähkinääni, kysyi pikku orava. En ole, mutta minä autan sinua etsimään, vastasi pieni kissa. He etsivät kaikkialta, pensaista, puiden takaa ja joen rannalta. Lopulta pikku orava huomasi hätääntyneen pienen jäniksen. Minä löysin pähkinäni, mutta se putosi jokeen, sanoi jänis. Pikku orava hymyili. Ei hätää, me saamme sen takaisin yhdessä. He tekivät pienen veneen lehdistä ja pelastivat pähkinän. Pikku orava antoi jänikselle pienen kiitospähkinän ja kaikki ystävykset menivät yhdessä leikkimään metsässä.